Tosiaan tänään lähdetään kattoo vähän mitä toi meidän keke tekee tälleen niinku pyhäpäivänä eli sunnuntaina. Jos ei olla hallilla, niin jotain pitää aina tehdä, niin käydään kattoo tänään seuraamassa vähän mitä se haluaa vapaa-ajalla tehdä. Melkoista touhua. Joo. Sieltähän se meidän keke saapuu kuvan kaunilla ratsullaan. Seenari! Kaikki mukaan. Paitsi Niko. No joo. No joo. No niin, ei tarvitse sanoa mitään tuohon. Ei. Käydäänkö kaupasta hakee vähän makkaraa ja muuta ja lähetään. Jes, käy. Mennäänkö me isoon? Mä tuun perässä. Se on vissiin vaan kylmä kone, kun savuttaa. No niin, on pelipaikoilla. Mikä on päivän agenda? Päivän agenda olisi käydä vähän jäällä ajamassa. Tai peltojääradalla, mutta käydä vähän kokeilemaan, mitä se taittuu. Vai taittuuko se? Niin vai, no kyllä joku taittuu. Joku taittuu varmasti. Kyllä. Katsotaan miten menee. Menee. On vähän hankea ajaa, kun ei rammariin. Et jos pitää kuuluttaa, mäkään ei kuulu radiosta, niin vaikka on perässä. Laisko öljy? Vähän hais semmonen niinku rälläkään semmonen pöly, et varmaan joku jarru vähän hirveä. Varmaan vähän jarruhan kanssa. Levyt valmiiksi ja lämpöisenä. Usperi on tänään tallipäällikkö. Ei käy edes ponssi. Ei oo. Onko se taas uuden? Alkaa kerääntyä. Tää kattoo tälle joku hyvä paikka. Käyköhän seuraamassa Instagramissa ja... Olikos täällä Facebookia? Olikos täällä Facebook? Instagramissa, joo. Noniin, sinne. Joo. Sä sait kamera. Sanoitte lisää hana. Vitosti kaasua ja... Kytki ylös. Ja meidän Roosberg vetää täällä vöitä kiinni. Sääkin on aika nätti. Täällä on joku farmari Mercedes. Kun se ajo sujuu? Sujuu. Ylikovaa, niin kyllä se kääntyy. Kyllä. Hyvä. Joko sä oot valmis? Melkein. Ei. Onni. No nee, ja sit mentiin. Lähden mä työntää. Tais ottaa etupyörä kiinni. Jääkö ajaa välillä toistepäin, kiitos. Se on jopa. Ei oo, kun se on kiva, kun se menee sinne nyppyyn, kun sä hyppäät. Ajaa taas vastapuolella. Jotain tilaa. Voidaan ajaa. Eilen pyörähin tässä. Mä lähdin tonne päin, mä katson, ei helvetti, pyöräauto vasta. Ei paljonko se paska kerkee keihällä, niin... Voitko molla?
Se olisi jotain Tää on muuten vähän hankalaa. graafisia laskelmia tehnyt, että pysyykö toi tikku tossa vai ei. Pavot. Etkä nyt tuu hipelöimään mun makkaraa. Kuulosti mutta vähän Vittu, pervolta. Heikki. Aamupalo aina. 3 tuntia. Ei se ole helppoa. Ei se oo. Jos edellisenä päivänä niin kun tekis asioita eteen. Te ette usko, jos mä kertoisin tätä Ei usko kyllä. Ei me uskota. Älä kerro. Akku. Ensi alkuun akku oli tästä pimeä, joten piti antaa virtaa tälle. No ei siinä. Siinä oli vähän semmoista ohjelmaa, että mistä sitä virtaa löytää. No sitten kun tämän virran sai tähän näin, niin sitten lähdin ajelemaan tuohon tankkaamaan, niin sitten sieltä ei tullut kuittia sieltä tankkauskoneesta. Sitten odottelin sitä ja sain tällaisen lapun. Ja no sit tulikin jo nälkä, niin piti mennä syömään ja sitten vähän piti leikkiä tuolla leikkimaassa, että on kaikki hyvin ja me ollaan täällä. Ei tässä lasten kanssa pidä olla se hevosen selässä. Oho. Hipas. Vaihdetaanko suun? Häh? Tää kulkee niin paljon kuin... Niin kulkee. Ja sit täällä on vähän vaikea ajaa, kun tossakin tää kallistaa, niin toinen pyörä ei vedä enää yhtä. Aja sä tällä! Joo, semmoista. Vähän meinas olla technical problem, lähti puolan johto irti tuolla. Ei se mitään. Laitettiin takaisin ja taas meni. Saa soittaa. Saa soittaa. On se vaan kiva. Se on kiva. Kyllä mä mennäisin, että mä vähän tökkäsen Niko oveen, mutta mä säälin noit mun uusia etuvilkkuja sen verran, että viittin. Kyllä mä vielä tökkäsen sit tänään oveen. Lenskö se sun GoPro tosta? Ei se lentänyt. Hitto vielä. Mut saatiin hyvää kontenttia. Hyvä, se on pääasi. Mä sieltä tökkäsen tuon sua oveen, mut sit mä ajattelin, että vittu mulla hajoo etuvilkku, niin mä piin. On se kiva hommaa ja tossa oppii sen, että käsijarrulla ei tarvii koko ajan nyppiä, että pitää vaan niinku kulmalla hidastaa ja niin hyvä harjoittelu, tää on kyllä siihen vasurijalan. Onks sulla noissa takajarruvaloissa jotain vikaa, kun ne palaa koko ajan? No hyvä se pyykeil puhuu. Sulla on voimaa, mulla ei. No mut silti, sulla on pitoa, mulle ei. No joo. Koko ajan pitää sitoa keulaa, että pysyy pito siinä, kun se lähtee puskeen muuta. Tässä on kyllä hyvä käydä ajaa. Tätä reeniä pitäisi kyllä tehdä paljon enemmänkin, että ajaa tota. Mut kolmoselle ei kyllä jaksa mennä toi. Mä ees yritä. Mut tossa niinku rupes hiffaamaan sen, että tähän pitää yrittää vaan niinku vastaheitolla saada kulmalta niin ajoitettua se linja. Et, nyt on vähän liikaa
ensimmäisen kierroksella hain käsijarrulla sitä linjaa, mutta nyt vaan ajoittaa sen vauhin silleen, että se osuu niin oikein ja lähtee vähän rajojen kautta, että vähän silleen penkoista ottaa silleen tukea, että vähän kivaa kun penkka pöllyy. Se on hienon näköistä. Niin no. Kun ei vaan töppää liikaa. Ihmeen hyvin kestää nuo puskurit. Et aika rentoja nojauksia on ollut. Ihana nehjä. Se voisi melkein myydä uutena. Kyllähän tää uutena myydään. Yllättävän hyvin kestää noi puskurit. Farkkitutkat ei enää toimi. Lähtikö se käy? Mä vähän mietinkin, että on vähän muremmat täällä. Kylkipuut. Noinko niitä tehdään niitä kylkiputkia? Hyvä. Mä siitä miettimään, mikä toi kolisee. Nyt se on taas siinä. En mä usko olla kenenkään kyydissä. Mä olin sun kyydissä jo siellä Hyvinkäällä. Ja mutta nyt pääsee kovemmin. Sitä suuremmalla syyllä. Hyvät myyntipuheet. Joo, pikkasen on no sillä eroa kun nastalla ja piikillä ajaa, että tohon täytyy piikit kyllä hommata, että saa ajettua sitä linjaa mitä haluaa. Joutuu nyt vähän hakemaan linjan pidon mukaan, eikä sinne minne haluaisi ajaa. Paska housussa kun naurattaa noin paljon. Se näkee kun mies on iloinen. Välikulma kops! Ottiko osumaan? Ja vähän työnsi pois eestä. Parikin kertaa. Ei noi piikit enää pidä. Niko meinas kaataa Pemarin. Häh? Niko meinas kaataa Pemarin. Juu, se tuli pitkän matkan kahden. En mä huomaa. En tiedä mihkä se on. Taas on kuullut maan pari kertaa. Mä tohon. Nyt pääsit harjoittelemaan seuraavaa. Tuli mä aika lähellä. Ei, jonoa tullut. Se on oikein ajot ajettu vai? No joo. Ei taas käydä hakee varmaan vähän lisää piikkipyörää. Eskra lisää bensaa. Niin! Tarvii varmaan ostaa joku säiliöauto tai joku. Saa bensan riittämään. Voimaa tarvii vähän lisää. Ja pitävän luuk. Ja tukivarret ja sponsoreita. Niin no Nyt sit. lähdetään siihen. Tarrojahan sulla on jo. On. Kyllä mä nää maksan.